All right. Selvä. Eli nyt ollaan vissiin sit niinku itse asiassa ja kiitoksia kutsusta täältä muutama 100 kilometriä etelämpään, niin mukana ollaan ja mukava olla mukana. Jos taas vanhaan malliin tehdään niin, että mä teen ton esityksen tähän pohjalle ja sitten niin tehdään näitä kysymyksiä ja keskustelua sen jälkeen, niin päästään hommassa eteenpäin. Eli tänään oli aiheena niin itsenäisyys ja vähän sitä, että mitä me ollaan tehty ja miltä tämä niin kuin näyttää nyt tällä hetkellä maailma meille päin, niin se olisi nyt tässä sitten asiana, ja mä yritän täältä saada sitten esityksen niin hetkinen. Nyt sit pitäisi löytää täältä näin, niin hetkinen, ei onnistunut vielä, mutta share screen tuosta vissiin. Ja noin. Jaha, mites mä saan ton nyt sit tuolta tähän niin mukaan. Sen ei vissiin nyt tullut siihen. Vielä ei, Jukka, näy. Joo, mä yritän tässä vaan valitse ikkuna tai näyttö. Niin striimiaan, se on vissiin toi. Ja salli ja sitten niin tuleeko se nytte? Nyt näkyy, nyt vaan laitan. Okei, no niin. All right, eli nyt päästään sitten liikkeelle. Eli niin kuin sanottu, niin kiitos kovasti kutsusta. Ja puhutaan itsenäisyydestä ja siihen liittyvistä asioista oikeastaan siltä kannalta, että miltä tämä maailma nyt tällä hetkellä näyttää. Mutta mennään vähän ensiksi niin kuin taustoihin. Eli aloitetaan siitä, että mikä on itsenäisyys ja kansainvälinen oikeuskäytäntö niin määrittelee itsenäisen valtion sillä tavalla, että sillä on tietty populaatio, eli väestö olemassa, joka on pysyvä. Sillä on määritelty fyysinen alue. Sillä on sä jaat nytten tätä sun verkkoselainta, mutta ei näy se, jos sulla on joku esitys. Sitä ei näy. Okei, mitähän mun pitäisi nyt sitten tehdä? Ota sieltä uudestaan share screen. Okei, eli share screen, stop screen, eikö niin? Tai mä laitan tähän nyt lopeta jakaminen nyt, joo. Ja share screen nyt. Ja nyt se sanoo tähän, että valitse ikkuna tai näyttö. Joo, ota se ikkuna ja valikoi sieltä se sun esitys sen jälkeen. Eli koko näyttö mä otan tähän nyt vai? Näin. Salli. Ja ja näin, tuliko nyt mitään? No niin, nyt alkaa näkymään. Okei. Vieläkö näkyy? Vielä näkyy. All right. No niin, hyvä. Kiitoksia. Tekniikka pelaa nyt. Jees. Eli siis tosiasiassa niin kuin siis aloitetaan nyt siitä, että mikä on niin kuin itsenäinen valtio ja kansainvälinen oikeus sen määrittelee sillä tavalla, että meillä on tietty niin kuin populaatio, kansalaisia, jotka on pysyviä tietyllä alueella, eli meillä on se alue määritelty. Ja nämä molemmathan meillä Suomessa on. Meillä on hallinto, joskin se on nyt vieraan vallan niin kuin komennuksessa, mutta meillä on kuitenkin hallinto. Mutta sitten neljäntenä kohtana, että meillä on sitten tosiasiassa niin kuin kyky
niin olla muiden valtioiden kanssa jossain yhteyksissä, on ne sitten sopimuksia tai muita, ja tämähän ei tällä hetkellä niin kuin toimi, eli meidän tosiasiallinen niin kuin tekijä ja tausta tässä on EU, eli siis toisin sanoen tätäkään kautta niin Suomi ei ole itsenäinen valtio. No sitten kun me puhutaan sitten, tietysti meillä on sitten vähän tämmöisiä muun tyyppisiä tunnusmerkkejä, eli meillä on niin kuin kansainvälinen tunnustus, no se on varmasti saatu aikanaan, ja meillä on vahvistetut rajat, meillä on lippu, meillä on vaakuna, meillä on kansallislaulu ja meillä on rahaa, valuuttapolitiikkaa, meillä oli keskuspankki, mutta toi valuuttapolitiikka meillä ei ole. Ja meillä on perustuslaki, mutta sekin on alistettu tällä hetkellä niin EU:n lainsäädännölle. Meillä on oma lainsäädäntövalta, no sitä meillä ei tosiasiassa ole. Toimeenpanovalta on, joka toimeenpanee siis ulkomaisten globaalistien käskyjä ja komentoja. Meillä oli tuomiovaltaa, mutta sekin on niin kuin otettu sitten globaalistien käsiin. Eli siis tavallaan niin kuin tämä tosiasiallinen riippumattomuus, itsenäisyys, niin sitä meillä ei ole. Otetaan sitten taas kertausta vähän, eli siis mistä tässä on kysymys? Tän mä oon esittänyt monta kertaa, eli ja mä vaan otan täältä näitä tummempia kohtia. Eli siis taustalla on tämmöinen uuden maailmanjärjestyksen prosessi, joka siis ideana on se, että meillä on tässä meidän telluksella eli maapallolla niin yksi hallitus, yksi uskonto, yksi kirkko, yksi valuutta, yksi kaikkea, jota kontrolloi tämä eliitti. Ja meneillään on se, että tuhotaan kaikki tämmöinen kansallinen ylpeys ja identiteetti, eli siis kansallisvaltiot tuhotaan. Ja jos me nyt mennään taaksepäin, niin meidän ministerit on ihan suoraan niin kuin kertonut tuolla, että kansallisvaltioiden aika on ohi. No, jokainen tietysti voi sitten rikoslakia lukea, että mitä se tarkoittaa noin käytännössä. Luodaan täydellinen kontrolli ulottua jokaiseen henkilöön. No mitä tämä muuta tämä tämänhetkinen meno on kuin tämän korona-YMS-touhun kautta? Luodaan nollakasvuun pohjautuva talousjärjestelmä, joka siis suomeksi tarkoittaa sitä, että tämä meidän tai olemassa oleva talousjärjestelmä ja ihmisten kyky ostaa, tehdä päätöksiä ja kuluttaa, niin ajetaan nolliin. Eli tämä tulee menemään tästä niin nurin ihan tuota pikaa. Toteutetaan 3 miljardin ihmisen joukkotuhenta. No, se on nyt parhaillaan menossa, eli piikkiä ja muuta annetaan, niin siitähän tämä sitten alkaa niin kuin toteutumaan. Meillä on jatkuva prosessi, että aiheutetaan yhteiskuntaa horjuttavia tämmöisiä kaostiloja. Ne voi olla taloutta, nyt ne on koronaa, sitten se oli aikaisemmin niin hiilidioksidipäästöä, joka sekin on koko ajan taustalla, ja kohta tullaan taas johonkin talouteen ja niin poispäin. Eli ihmiset pidetään niin kuin jatkuvassa tämmöisessä paniikkitilassa. Ja 90-luvun laman ajatus oli tietysti se, että kun tulee tämmöinen paniikki, niin sitten ihmiset kääntyy sinne auttavan käden puoleen ja sitä kautta sitten pyytää apua. Ja sellainen tilannehan meillä on nytkin. Se auttava käsi vaan ei ole enää vanhat puolueet, koska se tarina on mennyttä aikaa. Sinne tulee toisen tyyppisiä auttavia käsiä on nyt sitten tarjolla. No sitten on kaiken ulko- ja sisäpolitiikan kontrollointi. No se on tosiasiassa meillä Suomessa. Eli siis Suomihan ei, se on EU, joka päättää. Ja tätä kautta niin käskyt tulee kansainvälisesti, että millä tavalla hallitus ja eduskunta, vallan kolmijako toimii. Niin se tulee koko ajan ulkoa meille. Ja sitten tämmöinen detaali. Eli Yhdysvalloista sosialistinen maa, ja jos me nyt kuunnellaan yhtään, mitä siellä puhutaan, niin juuri tästä asiasta. Ja täytyy muistaa, että tämä tausta, mikä tässä on,
on John Colemanin kirjasta, tämä 300 komitean kirjasta, ja sen ensimmäinen painos tuli vuonna 1991, eli siinä mielessä niin hän hyvinkin tiesi, mistä puhui. Ja hän on kyllä niin kuin ekspertti sikäli, että hän on Englannin tiedustelupalvelun tutkijatohtori, niin hänellä on ollut pääsy kaikkeen siihen materiaaliin, josta tässä nyt on kyseessä. No, nyt on sitten kovasti väitetty, että tässä ei ole tehty mitään ja ei ole saatu aikaan mitään ja näin poispäin, mutta kyllä tässä on tehty hyvinkin paljon, eli mitä me kansa kautta allekirjoittanut on tässä historiassa tehnyt, niin meillähän on tämä pankkikriisidokumentaatio luotu ja sitä on koko ajan kerätty aina viime päiviin asti. Ja täytyy muistaa, että tuo dokumentaatio on itse asiassa perusta kaikkeen siihen, mitä me nähdään tällä hetkellä tapahtuvaksi. Eli se on se, voisiko sanoa semmoinen pohja luotu ymmärrys siitä, että mihin tämä kaikki Suomen toiminta on perustunut, mitä tavoitellaan ja mihin ollaan menossa. No, tämä pankkikriisidokumentaatio johti sitten tähän uuden maailmanjärjestyksen, eli tämän New World Order-prosessin dokumentointiin ja paljastamiseen. Ja tämä on itse asiassa tehty hyvinkin montaa kautta. Meillä on tämä kaikki olemassa kirjallisessa muodossa ja me pystytään se esittelemään. Meillä on vuosien varrella sitten vuodesta 2000 lähtien, niin meillä on lukuisia tutkintapyyntöjä, kanteluita ja muita, ja nehän ei tällä hetkellä johda yhtään mihinkään. Eli jos sä pyydät poliisia tutkimaan jotain todellisia rikoksia, niin siellä ei tapahdu yhtään mitään. Me oltiin käynnistävässä kansainvälisiä oikeusprosesseja, lähinnä nyt sitten rikokset ihmisyyttä vastaan tasoisissa asioissa, niin 2004-2008 aktiivisesti oltaisiin saatu ne aikaiseksi, mutta meiltä puuttu silloin pikkasen rahaa, eli se kompastui siihen rahoitukseen. Siinä vaiheessa, no tämä kaikki osaaminenhan meillä on edelleenkin, ei se ole minnekään kadunnut. Me tiedetään ihan tarkkaan, miten nämä prosessit saadaan nostettua ja millä eväillä. Me on vaan odotettu koko ajan sitä, että meille tulisi semmoinen oikeusistuin, joka aidosti niin kuin katsoisi nämä meidän jutut läpi. Ja tämä sama ongelmahan on tällä hetkellä Rainerful, mihin hän oli nyt just Puolassa, ja Puolan hallinto antaa tukea tälle prosessille selkeästi ja näkyvyyttä. Eli siis heidän ongelmansa on eksaktisti sama kuin mikä meillä Suomessa. Eli nämä prosessit ei etene minnekään ennen kuin saadaan sellainen tuomioistuin, mut vähän myöhemmin tässä esityksessä, niin ehkä vähän saadaan valotusta tähänkin asiaan. No, sitten me on jätetty puolustusvoimille ja eduskuntaan selvitys 2010, joka on siis ladattavissa PDF:nä niin mekansa.fi-sivuilta, jossa on ihan tarkkaan kerrottu, mitä tuleman pitää ja mistä elementeistä nämä asiat on koottu. Ja se on mielenkiintoista, että tuo dokumentaatio on hyvin keskeisessä asiassa, sit kun aikanaan kysytään, että kenen vahtivuorolla mitäkin tehtiin, ja sitten kysytään näiltä ihmisiltä, että miksi. Miksi te ette tehnyt mitään, miksi toimittiin näin ja niin poispäin. No, sitten viime ajat on sit puhuttu, pidetty esityksiä, herätelty ihmisiä ja toimimaan. Se on ollut pitkä tie, se on ollut hyvin pitkä tie, mutta se selkeästi alkaa nyt kiihtymään. Eli ihmiset alkaa oikeasti tajuamaan sen, että tässä on niin kuin tosi kyseessä. Ja taustalla koko ajan me valmistaudutaan tähän romahdukseen. Meillä on kansainvälistä yhteistyötä,
Ja tätä kautta niin pystytään sitten niin nostamaan aikanaan niin Suomea sitten tolpilleen. Eli se työ meille tulee kyllä tässä lähitulevaisuudessa eteen. No nyt jos puhutaan sitten, että no missä me oikeasti niin kuin mennään, niin mä ajattelin, että mä meille hyvin rakkaan ja merkittävän tuota sävellyksen, eli Finlandia ja sen sanat, niin Koskenniemen sanat, niin niihin vedoten sitten, tai lainaan niitä ja kerron vähän, että missä mennään. Eli hän kirjoittaa tässä, että tämä yön uhka karkoitettu on jo pois. Ja tosiasiassa siis tilanne on kansainvälisesti sellainen, että me valkohatut ollaan jo selätetty de facto niin nämä globalistit ja nämä konnat. Tämä vielä kestää vähän aikaa ennen kuin viimeinenkin murunen saadaan niin kuin hoidettua taustalta, mutta kyllä se varmasti sieltä tulee. Eli siis toisin sanoen niin tämä tulee pitää vähän muuttaa, mulla selkä on vähän huonossa kunnossa, anteeksi, mutta mun täytyy noin nyt eli taistelukenttä maailmanlaajuisesti on jo sen näköinen, että siinä ollaan varsin niin kuin hyvässä tilanteessa. Ja tämä myös Suomen osalta, niin me tullaan niin pikkuhiljaa pääsemään ulos tästä kurjasta tilanteesta. Se alkaa tuolta maailmalta ja meillä on jo tiedossa, että pedofilia kautta lapset kautta nämä rikokset ja muut, niin kun se jysähtää tässä niin kuin meille tietoisuuteen, niin sitten se viimeinenkin herääminen tästä maailmasta ja näistä pahilaisista, niin oikeasti sitten piirtyy tuonne takaraivoon vähän joka sohvalla. Eli mitä mä nyt yritän sanoa, niin on se, että tällä hetkellä Suomessa niin monet tahot viljelee hyvin, hyvin, hyvin negatiivista ja semmoista paniikinomasta kuvaa, minkälaisiin ongelmiin tässä joudutaan ja tässä joudutaan kivikaudelle ja sitä ja tätä ja ja mä en usko ollenkaan tuohon. Tässä voi tulla pomppuja vielä ja tulee varmasti, tämä tilanne tulee siis noin henkisesti meillä vielä ehkä vähän pahenemaan, mutta siis tämä kaikki on vaan iso näytelmä. Meidän pitää vaan luottaa siihen, että tämä soudetaan kyllä kotiin ihan nätisti ja tullaan voittamaan nämä globaalistit ja niiden pahat ajatukset. Mutta sitten seuraava kuva, niin tässä on mun omalta lähteeltä, niin hän lähetti tämmöisen kuvan, kun kyselin taannoin vähän, että missä mennään, ja hän vaan niin kuin niissä keskusteluissa halusi niin kuin tuoda ehkä tässä nyt käytännössä esiin, että me tiedetään jo aika paljon. Eli siis tässä on nyt sitten tämä Ghislaine Maxwellin, jonka oikeudenkäynti juuri nyt alkoi, niin hän ja hänen sisaret on siis mukana toisin sanoen näissä erinäköisissä liiketoimintahankkeissa, tietotekniikassa ja laitteistovalmistuksessa, jossa on sitten tuttuja nimiä meillekin, eli meillä on nämä Dominion koneet, joita käytetään äänestyksessä. Siellä on myöskin tämä Smartmatic-ohjelmistot ja laitteet ja näin poispäin. Eli tämä idea tässä nyt enemmänkin on kaksi kertoa se, että valkohatuilla on tiedossa kaikki. Eli siis enää ei niin kuin tässä mielessä pitäisi olla mitään isompaa ongelmaa. Se
se myöskin, mikä tässä on sitten merkittävää, niin on tuolla oikealla yläkulmassa näkyy tuommoinen rakennus. Niin se on siis fyysinen rakennus, mihin on näiden Smartmaticin ja Dominion ja SolarWindsin ja muiden yritysten niin pääkonttorit rekisteröity. Tuo kyseinen rakennus sijaitsee Barbadosen saarella, eli siis entinen brittien alamainen ja alamaa liittolainen. Sehän nyt sit irtautui kokonaan ihan tässä jokunen päivä sitten Commonwealthista. Ja tuli itsenäiseksi. Ja merkittävää tässä on se, että tämä kyseinen rakennus on vapaamuurareiden tämmöinen merkittävä kokoontumispaikka, loossi, paikkatalo. Ja tämä niin kuin tässä on sitten se viesti, eli me tiedetään se, että Suomessakin rapparit on hyvin aktiivisia nyt niin tavallaan selättämään me kansaa ja ajamaan omia ohjelmia läpi, jotta he pitäisivät tämän vallan itsellään vielä tulevissa hallinnoissa, mutta siihen meidän täytyy nyt olla valppaana ja hoitaa niin, että he eivät missään tapauksessa pysty enää pysymään vallassa ja saamaan suojelua. Nyt täytyy siivous olla sen verran raju ja läpi menevä, että me pärjätään. No sitten mennään tähän hyvin hyvin mielenkiintoiseen. Catherine Herridge on siis CBS:n toimittaja, joka erityisen paljon tekee juttuja niin CBS:lle eli massamedialle, niin Amerikassa niin erilaisista oikeusjutuista, ja hän on siis ollut syyskuun alussa tänä vuonna niin Guantanamo Bayn siellä tukikohdassa fyysisesti paikalla. Ja hän kirjoittaa tässä nyt muutamia kuvia hänen näistä Twitter-viesteistä, ja jossa hän sitten kertoo näistä 9.11 oikeudenkäynneistä, mutta se ei ole tässä se olennainen juttu, vaan se, että virallisesti tätä kyseistä paikkaa kutsutaan nimellä Camp Justice, eli nyt sitten niin kuin oikeudenjakamisleiripaikka. Ja siinä mielessä se on sitten ehkä laajemmassa käytössä kuin vaan näille muutamalle kymmenelle ihmiselle. Ja täällä on siis tämmöinen, tässä sanotaan, että on tämmöinen high security military court, eli siis hyvin tarkkaa suojeltu turva, niin kuin tuomioistuin, missä näitä asioita käsitellään. Ja tässä seuraavissa sitten tullaankin näihin mielenkiintoisiin. Eli hän kertoo tässä, että Bidenin, siis kun presidenttihän voi sulkea tämmöisen paikan antamalla siitä yhden käskyn. Ja Bidenhan on sanonut, että Guantanamo, niin pistetään kiinni. Mutta nyt Catherine Herridge tässä kertoo sitten, että siellä on siis tämmöisiä valtavia rakennusprojekteja meneillään. Ja muun muassa tämmöinen korkean niin kuin turvallisuustason tämmöinen tuomioistuin talo. Ja näitä tehdään siellä siis miljoonilla niin dollareilla rakennetaan. Ja kun mennään vielä yksi eteenpäin, niin tässä on Guantanamo Baysta vielä, eli siis että hän raportoi, että siellä on tämmöisiä multimiljoona rakennustöitä tehdään. Siellä on muun muassa tämä sotatuomioistuin plus muita taloja. Ja mä olen muuta kautta saanut tiedon, että sinne on muun muassa rakennettu yli 100 miljoonalla niin sairaala, ja siinä sairaalassa tällä hetkellä hoidetaan lapsia. Eli nyt niin kuin kysymys on se, että no miksi Biden ei ole kyennyt
tätä sulkemaan päinvastoin. Ja nyt sitten se kysymys kuuluu, että tuolla on ollut joitakin kymmeniä tai muutamia yksilöitä kiinni sitten 9.11. niin maailmalta terroristeina. Nyt sinne rakennetaan miljoonilla lisää tuomioistuintaloja, sairaaloita ja muita, niin näitä 10 ihmistäkö varten niitä rakennetaan, eikö niin? Eli ei nyt anneta itseemme huijata. Eli siis toisin sanoen, niin tämä kyseinen laitos on yksi niistä, joka tulee ehkä ja tulee olemaan meillekin tietyllä tavalla sitten merkittävä. Eli me hyödymme tästä, mitä täällä nyt sitten tällä hetkellä tehdään. Eli tässä mielessä uskon, että tämä alkaa nyt niin kuin vähitellen niin meillekin selviämään, ja tätä todistusaineistoa tulee, että täällä todellakin tehdään asioita, mistä meillä ei ole mitään käsitystä niin kuin noin jokapäiväisessä elämässä. No, mutta sitten tähän itse meidän prosessi, eli siis me toimitaan tällä hetkellä nimenomaan, että me pystytään saamaan nämä globaalisti tästä maasta ulos näistä organisaatioista, eli niistä valta-asemista. Ja nyt kun me ollaan tässä itsenäisyyspäivän kynnyksellä, niin tietenkin tulee tämä taas kyseeseen, että oliko tämä uhraus silloin 39-44, niin oliko se turhaa. Eli tässä nyt meillä on kahden eri hautausmaan niin kuin kuvia muutama, ja niin kuin mä oon monta kertaa sanonut, niin aikanaan sitten niin me joudutaan kysymään monelta henkilöltä, että miksi. Miksi teit näin, miksi et tehnyt tuota, miksi sitä ja miksi tätä. Ja nämä on juridisia kysymyksiä. Eli näillä sitten aikanaan haetaan tällaisten näiden ihmisten toiminnalle jotain selvää motiivia ja ymmärrystä siitä, että minkälaisista ainesosista nämä henkilöt on niin kuin kasattu. Ja niin kuin sanottu, niin mä todella toivon ja itse olen sitoutunut siihen, että nämä kuvat, mitä tässäkin on nytten, niin nämä ei ole ollut turhaa. Eli me tiedetään, että meidän isät on aikanaan niin uhrannut henkensä meidän eteen, ja tämä touhu, tätä yritetään nyt tehdä niin kuin tyhjäksi, ja tämä on täysin sellaista toimintaa, mitä yksinkertaisesti ei voi hyväksyä. Mutta me tullaan saamaan Suomi takaisin, ja kaikki tulee palautuu ihan kohdilleen, mutta tämä vielä vähän aikaa kestää. Rakennustyö tulee olemaan laaja, suuri. Me joudutaan varsin laajalti niin siivoamaan, mutta hyvä tästä silti tulee. Ja haluaisin niin kuin lopettaa tämän muodollisen osuuden tässä siihen, että toivottaa kaikille niin kuin oikein hyvää ja palaavaa itsenäisyyttä Suomelle ja meille kaikille, me kansalaisille. Eli kyllä tämä itsenäisyys tulee palautumaan täysmittaisesti siitä, mitä nämä meidän globaalisti rosvot on nyt tässä touhunnut, niin se saadaan niin kuin laitettua takaisin järjestykseen. Eli siinä mielessä niin kuin jo näin itsenäisyyspäivän kynnyksellä, niin kaikille oikein hyvää itsenäisyyspäivää, ja tämä on se tavoite, mihin me tullaan pääsemään, ja tämä me tullaan tekemään. Eli kiitos kovasti, ja nyt me voidaan sitten palata takaisin siihen omilla kuvilla linjoille, ja sitten aloitetaan tätä keskustelupuolta. Kiitos kovasti.
Eli tästä jatketaan sitten. Olikohan tuota kysymyksiä? Hei, ihan nopea kysymys vaan. Äsken viittausta Joe Bidenin USA:ssa tuntuu tietysti demetikkoon, niin onko sulla mitään käsitystä, mikä tämän Joe Bidenin asema on tällä? Joo. Joe Bidenhan, siis tämä ukko, joka siellä nähdään, niin sehän on näyttelijä. Joe Biden on jo ollut vaaka-asennossa aika kauan. Eli tämä on näytelmä, tämä on iso näytelmä. Eli mitä mä halusin tällä Guantanamo-esimerkillä juuri kertoa, niin siis jos Joe Biden olisi siis todellisuudessa presidentti, niin hänhän olisi sitten sulkenut, sehän on vain yksi allekirjoitus, että suljemme Guantanamo Bayn tämän paikan ja se on määräys. Ja sitten se sulkeutuu. Mutta kas kummaa, sitä ei ole kukaan niinku saanut suljettua, eli sitä ei ole de facto suljettu. Ja nyt joku muuhan siis toisin sanoen määrää. Sinne upotetaan siis kymmeniä, satoja miljoonia tällä hetkellä fyrkkaa. Niin eihän se nyt ihan niin kuin turhaan, tai siis eikö niin, että mitä järkeä siinä on pistää sinne sairaaloita ja turvataloja pystyy, jos sillä paikalla ei olisi käyttöä. Eli siis tätä kautta niin ei Joe Bidenilla ole mitään valtaa, ei yksinkertaisesti yhtään mitään, ja nythän siis huhuthan kovasti menee siihen suuntaan, että Biden saa kenkää tuota pikaa, eli hänet todetaan epäkelvoksi hoitamaan maata, jolloin silloin siis varapresidentistä tulisi uusi presidentti, ja hänelle pitää sitten valita uusi varapresidentti. Ja kun Kamala Harrisen kannatus kun on nollassa, niin hänkin tulee saamaan kenkää, ja kas kukas sieltä tuleekaan, niin siihen tulee parivaljakko, mitä nyt suunnitellaan, niin siellä on Nancy Pelosi ja rouva Clinton, kas kummaa. Eli siis rouva Clintonista tulee uusi presidentti ja Nancy Pelosista tulee varapresidentti, eli se on kai nyt se suunnitelmat tällä hetkellä, ja tulee olemaan aika mielenkiintoista nähdä, että miten tämä peli nyt sitten pelataan, mutta Biden, niin kuin sanottu, niin lähtee. Mulla on tämmöinen tutkintapyyntö, mitä on päättänyt. Jaana Kauvanen, että no onko tietoa tästä? Nyt saisiko uudelleen toistoa? Ei. Eli tämän jätetty tämmöinen tutkintapyyntö. Jaana Kauniuksen toimintaa. Tämä koskee suurta osaa Suomen hallitusta, eduskuntaa näin. Ja tämmöinen dokumentti löytyy tämmöinen oikeusturvakeskus.fi. Joo. Tämä on semmoinen, että minulla on tästä kieltä. Joo, tämä sen verran, onko joku, joka pystyy toistamaan siinä, se sen verran kaikuu, että mä en välttämättä saanut ihan kiinni siitä, että mikä se kysymys on, siis Jaana Kavonyksen tekemästä tutkintapyynnöstä, niin mitä? Eli tästä oli tämmöinen tutkintapyyntö tehty. Joo. Mitä haluaisitte? Lähinnä tuota, että tämä tutkintapyyntö koskee koko niin Suomen hallitusta ja suurta osaa niin STM, sitten näitä THL ja näiden niin henkilöitä. Joo. Ei tavallaan, tämä todennäköisesti tämä yleensä lähtee etenemään ennen kuin tämä nykyinen alus vaihtuu.
Niin siis se, joo, siis ongelmahan kaikessa tällä hetkellä on se, että jos me yritetään saada virallisia tutkintapyyntöjä läpi, niin ne ei vaan etene mihinkään. Ne lentää roskakoriin ensimmäisessä. Mäkinhän tein silloin 2015-2016 niitä main, kun tuli tämä massainvaasio, maahanmuutto Suomeen, niin mä tein perustellun tutkintapyynnön sen taustoista. Niin Tampereen poliisi heitti sen suoraan roskiin. Sitä ei edes kirjattu tietokoneeseen. Se lensi suoraan vaan niin kuin roskapönttöön. Nämä on niitä asioita, mitkä me joudutaan niin kuin aikanaan, niin moni ihminen joutuu kertomaan sitten, että no miksi toimittiin näin, miksi siitä ei tehty, kun se oli siis, se on tutkintapyyntö, niin se on virallinen asiakirja, miksi se ei edennyt. Ja nämä kaikki asiathan sitten aikanaan joudutaan niin kysyä näiltä päätöksentekijöiltä, että miksi te teitte näin, miksi ette tutkineet, vaikka siinä oli varsin laaja tausta perusteluineen olemassa. Ja nämä kaikki on niin kuin sinänsä hyviä asioita, että ne tehdään nyt ja jaksaa ihmiset tehdä niitä, koska sitten aikanaan, kun se oikea hetki on, niin me päästään sitten niiden kanssa niin kyselemään. Eli nämä konnat paljastaa itse itsensä nytten tätä kautta. Ja se puhdistettava osuus niin kuin tulee aika selväksi tätä kautta. Eli tämä on niin kuin valitettava tilanne. No niin, oliko muita kysymyksiä? Oliko tässä tarpeeksi vastausta? Joo, oikeastaan ihan niin kuin odottava tietoa. Joo, on vanhemmista vähän ensin ihan samaa tilannassa. Kyllä. Oliko muilla muita kysymyksiä? Nyt on mahdollisuus vielä esittää. Mitenkäs toi Rainer Fulmanin asia etenee? Niin, siis eli Rainer Fulmihin. Siis se, heillähän on siis dokumentoitu juttu, joka on varsin laaja. Ja he on lähtenyt yhdestä kulmasta liikkeelle, mutta niin kuin hänen haastattelujaan, kun kuuntelee tätä nykyään, niin hän on siis lähtenyt silloin aikanaan tästä testistä liikkeelle. Ja niin kuin katsoi, että se olisi, mutta kun hän puhuu ihan samalla tavalla tästä uudesta maailmanjärjestyksestä ja täällä likvidoidaan massoittain ihmisiä ja muita, niin hän on vaan todennut silloin sen, että tätä ei pysty käsittelemään tavallisessa tuomioistuimessa. Se lentää sieltä ulos. Tämä on niin iso juttu ja niin karmea juttu ja niin laaja, siis todella gigaluokan juttu. Se vaatii, hän käyttänyt tämmöistä niin kuin Nürnberg 2.0, eli tarkoittaa siis sitä, että tälle on perustettava oma niin kuin tuomioistuin, joka kykenee näin vakavan asian niin kuin käsittelee. Ja mä oon itse sanonut, että me tullaan näkemään seuraavat 20-30 vuotta niin tähän liittyviä oikeudenkäyntejä. Ja niitä tulee niin kuin riittämään. Mutta nyt se seuraava kysymys on se, että kun tätä Guantanamon beitä rakennetaan, niin eihän tässä nyt tarvitse kauhean nero olla, että olisiko sitten kuitenkin niin, että tässä valmistaudutaan näihin tiettyihin juttuihin ja että me Suomessa niin päästään myöskin mukaan sitten ajallaan tämmöisiin prosesseihin, mutta että täysin selvää, että nämä tämmöiset korkean turvallisuuden paikat, niin niitä nimenomaan rakennetaan silmällä pitäen sitten varsin vakavia juttuja. Ja kun ne vakavissa jutuissa ne rikolliset osapuolet on näitä hyvin varakkaita,
henkilöitä, niin niillä on käytettävissä omia aseita ja sotilaita ja muuta, niin silloin myöskin se meidän puolen pitää pystyä niin kuin hoitamaan nämä asiat siten, että ne on asianmukaisesti riittävällä turvallisuudella hoidettu, että ne pystytään viemään läpi. Eli Fulmihin ongelma on eksaktisti sama kuin meidän, eli ei ole vaan paikkaa. Eli kansainvälinen rikostuomioistuin en usko, että kykenee tämmöistä hoitaa, ja hän ei voi sitä sinne viedä nyt, koska riski on silloin se, että ne tekee siitä päätöksen ja päättää, että asiat on kaikki hyvin tässä jutussa, tämmöistä rikosta ei ole tapahtunut ja näin poispäin. Vaikka se olisi väärä se päätös, niin se on silti kansainvälisen rikostuomioistuimen tekemä päätöstuomio, ja sitä voidaan silloin hyödyntää jatkossa niin tämmöisenä tapaoikeuteen tai tapausoikeuteen liittyvänä asiana ja perustellut. Eli sen takia tämän asian kanssa niin ei kannata niin kuin hosua, vaan nyt täytyy niin kuin löytää, ja tätä kai tässä nyt valmistellaan, että saadaan sellaiset instanssit aikaa, jotka oikeasti kykenee sitten nämä käsittelemään. Eli näin toivon, ja tämmöinen niin kuin tavallaan ymmärrys mulla on, että siitä tässä maailmantilanteessa nyt on kysymys. Kiitoksia. Tuliko mieleen mulle kysyttävä? Jep. Mitäs Jukka, voisin itse kysyä tuosta, että minä mieltä olet tässä tuulivoimasta, onko tuulivoima-asiat, miten tuttuja? Joo, siis muthan kutsuttiin aikanaan semmoiseen, missä käsiteltiin tuulivoima-ongelmia ja sitten näitä rakennetun ympärineen, lähinnä nyt sitten niinku home YMS-asioita, eli siis millä tavalla ne vaikuttaa ihmisten terveydentilaa ja muuhun tämmöiseen, niin mä olin kuunteluoppilaana ja mulle oli täysin uusi asia silloin, että tuulivoimakin on sit joltain osin tämä ääniaallot ja muut, niin aiheuttaa niinku vakavia ongelmia ihmisille ja sitten tietysti siellä on taustalla kaiken näköistä kähmintää ja muuta, et sillä tavalla asia on mulle kyllä niinku tiedossa, mutta en nyt voi päästä niinku sillä tavalla kehua, että on mikään asiantuntija, mutta että on hajulla kuitenkin, että ja tuulivoima ja tämä rakennetun ympäristön ongelmat, niin sehän on yksi meidän näitä tuomioistuin käsittelyyn meneviä kokonaisuuksia, eli siis ihmisiä sairastutetaan home-YMS-asioihin epäkelvoissa tiloissa, rakennuksissa, ja sitä kautta tulee vakavia sairauksia ihmisille, ja he eivät saa niistä korvauksia. Heistä tehdään luulosairaita ja mielisairaita, ja jotta valtion ei tarvitse korvata. Ja tämä on niinku käsittämätöntä, että sit tässä on niin lääkärit ja terveydenhuolto ja muu mukana, eli käsi kädessä mennään ihan samalla tavalla kuin on näihin pankkikriisiasioihin, niin uhrit ei saa apua eikä saa oikeutta, nämä asiat ei saa apua eikä oikeutta, eli meillä on niinku tämän tyyppisiä kokonaisryhmiä vaikka kuinka paljon. Meillä on vakuutuslääkärien uhrit ja meillä on ne ja nämä ja noi uhrit. Ja nyt parhaillaan tässä tehdään seuraavaa nippua, eli sitten on nämä rokotuskuviot tulossa. Eli meillä on jo yksi testikierros tehtiin sikapiikin muodossa ja nyt tehdään seuraavaa kuvioa. Et kyllähän tämä täysin järjetöntä tämä meno on tällä hetkellä. Kyllä. Meillä oli tänään täällä tuulivoimasta tosiaan puhetta ja siitä tulee sitten video julkaisu myöhemmin. Hienoa. Siitä lisää. Käsiteltiin näitäkin aiheita, mitä tässä mainitsit tosiaan, että leimataan sitten huluksi tai muuksi. Että aivan. Se on kaveria.
Tuliko yleisöllä mieleen tästä nyt jotain vielä kysyttävää vai on vielä kysyttävää? No niin. Onko tuota arvioitavissa, että milloin tämä loppuu nämä piikitykset, ja nythän on nämä lasten piikitykset tulossa. Ja kuinka pitkälle tämä menee vielä? Joo, mulla ei ole siis muuta kuin sellainen ymmärrys, että kansainvälisellä tasolla niin tämä halutaan vielä viedä vähän pitemmälle ja vielä saada ihmiset niin kuin heräämään. Eli tätä kammattavuutta me vielä joudutaan katsoa jonkun aikaa. Mikä se jonkun aikaa niin kuin eksaktisti ottaen on, niin mä en nyt usko, että se on siis niin kuin missään nimessä nyt mitään vuosi- tai kuukausitolkulla, vaan kyllä tässä niin kuin käännettä alkaa kohta tapahtumaan. Ja varovaista toivetta on myöskin tullut sitten, että olisi olemassa jotain korjaussarjoja myöskin näille rokotusvammoille ja muille, mutta siitä en uskalla nyt sen kummemmin. Siitä on nyt huhuja jo olemassa, että taustalla olisi myöskin mietitty näitä asioita, mutta kyllä tämä vielä meitä koettelee, ja mikä mun niin kuin oikeastaan viesti tässä mielessä on se, että nyt ei ole missään nimessä oikea hetki heittäytyy sohvalle istua ja todeta, että huh, että nyt onneksi tämä loppuu, vaan nyt vaan meidän täytyy vaan niin kuin saada kaikki barrikaadeille niin osoittamaan mielipidettään, että tämä täytyy nyt tämä Suomi saada siivottua, ja nimenomaan se, että nämä globaalisti rikolliset täytyy saada niin kuin edesvastuuseen. Koko hallinto pitää siivota, kaikki tuhmasti tehneet niin tuomio niin kuin tutkittavaksi ja tuomittaviksi, ja sitten rakennetaan uusi Suomi takaisin. Eli siis kyllä tämä tulee olemaan iso prosessi, mutta on näitä aikaisemminkin tehty. 3944 niin tehtiin aikamoinen hässäkkä, ja siitäkin on selvitty kaikkinensa. Mutta mitään eksaktia päivämääriä mulla ei ole. Niitä on mennyt. Siis tämä ongelma on sen näköinen tällä hetkellä, että nämä niin sanotut, siis tämä, mikä olisi oikea sanonta, eli siis se nyt koko ajan odotetaan, että milloin nämä militaarit, YMS, muut saa niinku toiminta käskyn, että nyt pannaan homma sitten, että juuri tähän kysymykseen, että milloin tämä loppuu, eli että ne saisi niinku käskyn, että nyt pannaan piste tälle touhulle. No, näitä päivämääriä on ollut vaikka kuinka monta tässä historiassa, ja siellä on koko ajan kuitenkin, kun tämä on niinku vähän niin kuin sotatilaa, tai ei niinku vähän vaan, tämä on sotatilaa, eli valkohatut tekee omia tämmöisiä liikkesarjoja ja liikkeitä, johon vastaa sitten nämä globaalistirikolliset omalla uhkauksellaan, ja niillä on oikeasti käytettävissä. Se viimeinenhän tässä on ollut se, että ne päästää irti nyt sitten jonkun muun vakavamman taudin kuin mitä tämä korona on, eli joku muu biologinen ase, niin, joka voisi sitten olla isorokko tai joku muu tämmöinen. Eli niin kuin, ja näitä pitää aina neutraloida sitten valkahattujen pystyyn niin kuin tavallaan ottaa vastapuolelta pois kyky niin kuin vastatoimintaan. Ja tämän takia tämä on ollut niin vaikeaa, että aina on ollut jotain siivottavaa jossain päin ja saada niin kuin asiat kuntoon, ja sitä kautta sitten tämä homma on edennyt ja pitkittynyt koko ajan, mutta että kyllä siltikin uskon, että kyllä tämä niin kuin hyvin päin vielä sitten aikanansa niin kääntyy. No niin, ja luetaanpa tätä chatista sitten, kiitos vastauksesta, ja luetaan tätä chatista tällainen, että
Mänttä-Vilppula mainosti vuosi kaksi sitten euron omakotitalotontteja. Lähetin tiedustelun kunnan tuulivoimakannasta ja suunnitelmista. Palupostissa tuli pelkkää kuntamainontaa. Miksei yksikään muuttotappiokunta ota koppia siitä, että tarjoaisi tontteja tuulivoima- ja 5G-pakolaisille? Hyvä kysymys. Joku muu varmaan osaisi niin kuin paremmin vastata tuohon, että mutta aika siis kun mä kuuntelin tätä esitystä ja näitä ihmisiä niin aikanaan tästä tuulivoimasta, niin mä ymmärsin, että siinä on joku tietty niin kuin varoalue, joka on mieluummin siis kymmeniä kilometrejä kuin jotain muuta, että missä tämä tämmöinen äänihaitta ja muu on olemassa, ja nyt ne varoalueet, niin niitäkään ei noudateta. Eli siis nythän tietysti silloin konkreettisesti itse näin, että siellä on perheitä, joilla on siis omakotitalo, niin kuin oma niin kuin investointi olemassa lähellä tämmöistä tuulivoima-aluetta, ja niistä tulee sitten täysin niin kuin nolla-arvosta niin kuin omaisuutta, ja ihmiset joutuu niistä väkisin muuttamaan pois. Et tietysti kysymys on, että pitäisikö tässä sitten jotenkin miettiä vähän uusiksi tuokin kuvio, että ehkä siinä on tämä poliittinen tausta vähän liian vahva tällä hetkellä, että ehkä sitten kuitenkin mä luulen, että tulevaisuus toivon mukaan pitää sisällään myöskin se, että meille tulee tämmöistä ilmasta energiaa, joka tuotetaan vähän toisin niin kuin tavoin, ja se tulee silloin automaattisesti merkitsemään sen, että moni näistä energiantuottamisprosesseista niin tulee kannattamattomiksi, ja ne joudutaan sitten aikanaan purkamaan pois. Eli ehkä tämä tuulivoima-asiakin sitten ratkeaa sitten tuota kautta, että kun tämä tulevaisuus paljastaa vähän lisää meille niin asioita, niin nuokin ongelmat niin ratkeaa. Näin voisi hyvinkin kuvitella, että tulisi tapahtumaan, mutta että sitäkin me joudutaan odottaa. Kyllä. Haluatko tähän vastata? No niin, eli kiitos vastauksesta. Ja sitten tämä myös yleisesti tuli sellaista tuosta VKK:sta, että sen tilanteesta haluatko vielä siihen, tai siitä jo vastata puhuakin. Mä musta on tehty tämmöinen Suomen mäkättäjä, ja mä oon vaan huolissaan siitä, minkä mä tiedän siis niin kuin varmuudella, eli tähän niin sanottuun isänmaallisten joukkioon tunkeutuu mukaan rappareita, vapaamuurareita ja heidän lakejoitaan, jotka sitten yrittää päästä hallitsevaan asemaan tulevaisuuden Suomessa, ja tätä kautta niin me yritetään nyt sitten kansanliikkeessä pitää niin paljon tämmöistä omaa tiedustelu- tai ymmärrystoimintaa niin paljon kuin mahdollista, että me pysytään niin kuin ajan tasolla, mutta että me keskitytään kumminkin siihen omaan tekemiseen, ja mä uskon, että kunhan tässä päästään eteenpäin, niin ihmiselle sitten tämän kansainvälisen järjestelmän kautta tulee ymmärrys, että meidän toiminta on ollut varsin laajaa, ja me on otettu huomioon monia asioita, ja se tulee sitten realisoitumaan pikkuhiljaa niin semmoiseksi, josta kaikille meille on niin kuin hyötyä, ja ne on niitä rakennuspalikoita, joita me tullaan tarvitsemaan. Et siinä mielessä niin keskitymme kansanliikkeessä vaan omaan toimintaan, ja sitten vielä kaiken lisäksi ylipäätään se, että mä en itse usko. Me on nyt nähty tämä
poliittinen järjestelmä, että se on siis kaikkialla maailmassa täysin läpimätä. Niin mä en vieläkään tajua, että jos meillä on siis täysin läpimätä järjestelmä, niin miten se uusi olisi yhtään sen parempi kuin joka on sitä samaa läpimätää järjestelmää. Sille samalle läpimädälle annetaan uusi nimi. Eikö meidän nyt pitäisi keksiä joku vähän viisaampi ratkaisu ja vähän viisaampia juttuja meille ihmisille? Koska tämä tämmöinen hallintajärjestelmä, mikä nyt on, niin se on törmännyt seinään täysillä, niin kuin on törmännyt tämä talousjärjestelmä täysillä seinään, ja nämä täytyy uusia. Ne tulee täysin uudet systeemit, ja mä en usko, että tämä poliittinen systeemi niin on se tulevaisuuden malli, millä demokraattista itsenäistä valtiota johdetaan. Siihen täytyy löytyä uusia ratkaisuja ja niitä tietysti tässä yritetään vähän meidänkin toiminnasta ja kautta niin kuin kehitellä. Et kyllä mä enemmän haen tämmöistä tietynlaista hajautetumpaa mallia eli tyyppiä Sveitsi, että meillä olisi niin kuin paikallinen päätäntäkyky suurempi kuin nykyisin ja silloin se politiikka jää siitä toivon mukaan niin kuin pois. Silloin päätetään vaan käytännössä niistä tarvittavista asioista paikallistasoilla ja jotain tämmöistä. Meillä täytyy myöskin rakentua meidän tulevaisuuden työpaikkajärjestelmät, yrittäminen ja vaurastuminen ja muu niin enemmän tämmöiseen hajautettuun kuin tämmöisiin suuryritystyyppisiin ratkaisuihin. Eli ne on menneen maailman kuvioita ja mä en itse siihen kauheasti usko, mutta että jokainen saa yrittää toteuttaa asioita omalla tavallaan. Onko mitään suunnitelmaa asuinalueiden laittomien EMF-säteyden suhteen? Aallothan voisi asettaa terveydelle suotuisat taajuudeksi, mutta nyt ne on tarkoituksella meitä sairastuttamassa. Monilla on selittämättömiä oireita. Näistä me tänään puhuttiinkin tänään paljon, mutta mitä toi EMF-säteily tarkoittaa. Mutta tosiaan haastaa puhuttiin, mutta voisi selittää tuo EMF. Niin, siis siinä oli, jos mä kuulin oikein, niin puhuttiin näistä säteilyjutuista, eli siis mitä nyt meillä on 5G ja 4G ja kaikki muut, ja mikä nyt sitten, minkälaista muuta näissä asuinalueita, niin tämähän on niinku kans, eiks niin iso asia, joka on pakko muuttaa. Kysymys on sitten se, että no mikä se teknologia ja tekniikka olisi. Mennään taas alueelle, jossa mun on turha yrittää leikkiä asiantuntijaa, mutta mulla on semmoinen ymmärrys tullut itselle, että semmoista on olemassa. Ja onhan meillä oli aikanaan niin lankapuhelimet, eikö niin? Nehän toimii ihan hyvin, että tämä kännykkä, tietysti mä ymmärrän hyvin, että mikä siinä on ollut se suunnitteluperusta. Totta kai se on ollut aika kätevää ja hienoa, mutta että sitten se peruskysymys on, että voidaanko se toteuttaa semmoisilla taajuuksilla, jotka ei ole harmillisia ihmisille. Ja nämä kaikki kysymykset tässä joudutaan sitten tulevaisuudessa miettimään uusiksi. Ja voisin vaan veikata, että emme ole yksin siinä, että tässä on olemassa sitten maailmanlaajuisestikin jotain ymmärrystä asiaa. Näinpä. No niin. Se onkin mielenkiintoinen, että pystyykö noita ihan kännykälläkin käyttää tosiaan, tai siis säätään, niin ne on hyviä ja huonoja. Mutta oliko vielä täällä yleisössä nyt kysyttävää? Kysin vain liian monen, ei varmaan enää ole. No niin. Minusta tuntuu, että jos ei chatista jäänyt yhtään kysymystä kysymättä, niin sitten meillä ei nyt ole enää muualla maailmassa on vielä mahdollista ottaa lankaliittymiä ja meillä ei. Chatissa sanotaan.
en muuta väärän median puolesta olo, mutta lämmin kiitos Jukalle mukana olosta. Joo, kiitoksia. Hyvä. Oli mukava olla mukana ja näitä on tekniikan kautta hieno toteuttaa. Eli kiitos kovasti kutsusta edelleenkin ja hyvää itsenäisyyspäivää kaikille. Pidetään lippu korkealla ja hoidetaan Suomi takaisin. Kiitoksia kovasti.